Ja sitten hetki, jota kaikki olemme pelänneet. Eikö se nyt, hei, mitään? Oh, if you... I am obliged to warn you that there are no sa... A lot of people say that. Good luck. Good luck. My pleasure. Just one thing before you go. If you do decide to indulge, you pay the escorts directly. Not me, okay? Okay. Have fun. Yes. Joo, jossain perällä. Varmaan sitten. Niin kuin tämä. Joker. Come on. Mitä? Mitä täällä tapahtuu? Tätä raatonainen nyt tohon niinku... Ei. Gracious. Do people actually want to... Hei! A code leisurely paces this well-decorated room and appears even tempered and attractively rounded. As your eyes meet, it trots up to you, a playful spring in its step. The code is wearing a bucket around its neck. Someone has stencilled Joker, 10 bucks, onto the side of the pail. Put money into the bucket. Retreat hastily. When you drop the requisite amount of money into the bucket, the goat looks at you with soulful eyes, opens its mouth and unfurls a glistering 8-inch tongue. Oh shit. Thank God se oli laitettu, tehty, editoitu noin. Mua kiinnostaisi nyt hei tämä. Miten me saadaan... Hei, meidän pitää jutella sille. Vähän saadaan tää koira nimittäiltä pihalta takaisin. Sori, sä oot nyt vähän tiellä. Voitko sä käyttää sen nyt tohon? Invalid target. Miksi? Oh, älä suutu. Joo, se ei kyllä kertonut ihan hirveästi. Joker's Wild, the label reads. Customer satisfaction recording. Are you sure you want to hear this? No. Oh, hi. Aren't you a sexy little thing? Oh, shit. This is my first time. So, how do we do this? Do I just... Oh! Whoa, okay. Take it off? I... on my knees? Okay. Oh. Oh god. Hienoa, sinä ei myöskään tullut mitään tarkentavaa dataa liittyen yhtään mihinkään. Se ei tietysti yllättänyt yhtään ketään. Discoport ornaments. Vehicle upgrade. Dance fever enabled. Nice. Saanko me semmoinen diskobotti itsellemme vai käymmekö me vähän modaamassa sitä? Brain candy. Perceptionia. Evasion kärsii. Siitä evasionia. Ja evasion kärsii. Crit chance ja hit chance kärsii, okei. Okay. Pull out couch. This is where the magic happens. Voihan poikien pojat. Tyttöjen tytöt ja vuohien vuohet. Hei, Doc, tuppas takaisin. Voinko mä ottaa sut takaisin jengiin? Hyvä. Mitenhän tota... Okei. Okay. Oh, sweetie. Everyone has nerves their first time. Kuka siellä? Let's try again. Slowly this time. Ei se mikään Delgado ole. I know how to do no it. Eh. I just don't feel like it right now. Hey, who the hell are you guys? Having troubles, Pipsqueak?
where the Rangers will take it from here, kid. I don't need help. I just changed my mind. And now, I'm leaving. Okay. Keep it up. Practice makes perfect. Works for Azteca powder. You just need some chemical help. Does that work? I have been tired lately, focused on work. Give one focus. Give one jitter. Shake her like a car with an extra spark plug. Last longer than a goat in heat at the Dorsey's camp. Thanks! Oh man, yeah! Look at you, big boy. Okay, sweetie, let's try again. Anna mä luutin ton laatikon tosta ensin. No ei se. Yeah, here comes the milkshake! Oh. Aika mahtavia kuunnelmia saadaan kuunnella tässä osassa. You guys are all right in my book. Anything I can help with? No joo, itse asiassa. Maybe. I'm actually here to fix a bug in the club's ventilation system. Nice. I haven't got around to it yet. If you can access the climate control, you can make it overheat and cause a fire. He hands you a sticky piece of paper. Here is the password. Ooh. All you gotta do is set the fan to off and the heat to max, which should be impossible, but right now it isn't. And don't worry, I won't be fixing that bug for a while. Will I, Ace? As long as you pay your tuition, sugar. Thanks again, Rangers. Yeah, sitten mä come back anytime, Benji. School's always in session. No varmasti. The woman on the bed turns to you. You like what you're looking at. All right. This woman wears her age like a gift. Her red rose smile is conspiratorial. Okay, like something intended just for you. She uncrosses and recrosses her legs, drawing your attention south. And for a small fee, I'll show you things you ei, have no kiitos. Idea to shame. Mutta tämä kiinnostaa. I've got a lot I could teach you. Professional sex advantage to every angle. Aivan. Aivan. Okei. Okay. Selvä. Wow. Jollain tavalla vieläkin pelottavampaa. Tää on varmaan... Mikäs se laatikko täällä oli? Täällä on vaikka mitään laatikoita. You'd look so good with a fox tail. Tension force 227... What? Kuka laittaa nää päälle? You're not just a dickhead, you're a dick's head. Let me see the rest of you. Älähän nyt kuule. Mä otan sulta ensin kaikki. Ei terve. Are you looking at my boots? You haven't earned the right. King of Hearts, no niin. Hydration is important during extended workouts. Ui. Mikä täällä on? En halua. Mutta for the content. Siitä teille. Hail to the king, baby. Time to get sweaty. You ready? Let's do this. Time to get sweaty. You ready? Tälle saatais tämä. Shoulder press. 1, 2, 3, 4, 5, you know you love it. 9, 10. Onneksi tää nauha oli huomattavasti parempi mitä olet. 1, 2, 3, 4, mikä tässä nyt on niinku... 7,
You are 20 squats. Yeah. Pikkusen häiritsee tämä. 5, 6, 7, 8. Just what the ladies ordered. 12, 13, 14, 15 buns of steel. 19, 20. Love yourself, baby. Yeah, that's what I'm talking about. Let's plank. This place. Present request, party humans. Ei saa tehtyä mitään, olisiko siisti modata sitä jotenkin. No joo, eli se äskeinen ase, mikä saatiin, niin tämähän siis sopisi tälle. Tää on nyt jotenkin niinku tää robottihommia niinkin. Reward, the laser dazzle was used in a riot control, since then the laser has been cranked the hell up. Ja se käyttää minkälaisia pateja sitten. Kenelle myö nää laitetaan päälle? Olisiko nyt aika peittää viikset? Noin! Aika hieno. Siisti hattu, hei. Penetration plus 2. No tietysti. Ai jumaa. Speeder Sonsoni, mä sanon. Mites me saadaan nyt? Miten me saadaan meidän nörtti, eli Zeus, tänne näppäräämään tätä koneetta? Voiko se näppärätä sitä täältä? Voiko raatonainen mennä liehittelemään tänne? Sanoit. Jos me halutaan tappelu. Miten me saadaan tappelu tänne? Mikähän eppinimmästä tuo? Olisiko me tän kanssa saatu joku fightingi päälle? Hello again, Red Hats! What's with that name? Till next time! Ei, kun se tappeluhan tosiaan tehdään täällä. Niin. Mennään tappeleen niitten jumppien kanssa. Chuck, why me? Millähän sitä selvi? Mä oikein ymmärrä, miksi me tähdettäisiin niinku ulos täältä. Voinko mä jättää... Ai niinku sä oot nimenomaan itestä. Tehdään niin, että... Viedään kaikki tonne. Otetaan Zeus erikseen. Valitaan tämä. Mä en jotenkin, mä en osaa käyttää näitä systeemit. Noni, let's fight. Pussies. You want something? Talk to Boulder. Pussies. Entäs mä vaan ammun sitä päähän? Käy raatunainen lyömässä sitä. Oisko mitä? Tää voisit kyllä vähän... Ei sun vielä kannata hiilata. Vedä dunkkuun sitä. What are you doing? The occupants of Colorado Springs are under our protection. Häh? No pitää saada joku fightingi nyt päälle täällä. Miks ei onnistu? Mites tämmönen? Pussies. Kaveri haakkuu meitä, en mäkään saa edes vetää dunkkuun. You're testing me, Rangers! Harm a non-combatant in Colorado Springs, and I'm done with you! And the Patriarch will be too! Lähän nyt. Me selvitetään tää juttu. Varmaan kuin toinenkin helpompikin tapa olisi saa fightingin, mutta... Sinä et edes kuule, että täällä on tappelu menossa. Oi persi. No, katsotaanhan for the sake of content tästä on.
Ja se, olisikohan siinä kuitenkin ollut niin nyrkkitappelun mahdollisuus silloin ensimmäisellä kerralla. Näin muuta kuin pataa vaan sitten. Rippling brawling attack. Provides plus 2 armor penetration and plus 10 damage. Oho! Oi oi oi! Mitä sä teet? Mitä? Rescue Delgado, arrest Farhan. Miten? Mitä tapahtui? Nyt tapahtuu mystisiä asioita. Vahingossa on mun liekkarilla, niin alkoi tapahtua. Ei jumalauta, mitähän tässä nyt niinku oikein... Jää. Noniin, voitko lopettaa vuorosi? Ei tää ei tuu kyllä nyt menemään tälleen niinku maaliin asti tää homma. No, sinäkin vaan ammut näistä. Mä lauta, että kestää paljon nää tyypit. Ammu vielä uudestaan. Nääkin voisit kyllä oikeastaan ampua niitä. Ouch. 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 Huh. Joo, siis tähän tota, niin, menee loadingiksi tää homma ihan justiin, mutta tähän pakko katsoa loppuun. Mitä kaikki käytti siis mega kimppuun? No totta kai. Lähes kaikki. Ai jumala, speedromilla se ampuu. Joo, tässä nähdään, miksi tällä ei kannata ehkä ruveta ainakaan niinku... Pyssyhommi. No, mua ei enää kiinnosta mikään muu, että mä saatais hengitellä. Nyt! Osuutta saa yhteen ihmisen. Hyvä. Noniin, ammuppas se nyt sitten. Hienosti. Sehän meni just niinku pitikin. Hyvä. But the 168 will never die. Noni, se saatiin maahan ja loppu me tiedetäänkin sitten. All right. Lähetäs kuule quick load hommi aikaan ennen aikaan, jolloin kaikki oli vielä huomattavasti yksinkertaisempaa. Tietyllä tavalla. Rangers, this is Daisy. Sounds like you're at the Little Vegas, judging by all that noise in the background. Mm-hmm. Remember, your first order of business is to find Delgado. Maybe somebody in there has seen him. These slot machines look like they're ready to pay out, though. Sure, we'll all be millionaires. Keep your eyes on the prize, Rangers. Oh, kokkelispöivällä ees huomaa. While you're at it, if you can prove that Brago made a deal with the Dorseys, feel free to take that bastard down. Best of luck, Rangers. Daisy out. Welcome to Little Vegas. Joo. Tossa nyt se, mikä tässä nyt kiinnostaa, on se, että... Äsken ammuin sillä liekinheittimellä täällä, nyt tuli kaikki. Pelasta Delgado, joo, ja pidätä se motherfucker.
kenelle mä täällä vielä pystyn puhumaan? Hey, you pallies! Try your hand at a game of luck and skill? Roulette's the name. Drop a bet on the table, I spin the doohickey and you win big if the ball lands on your choice. Red or black pay even money, but zero pays 10-1 if you've got the stones. Black. Whoever spins the wheel and drops the ball onto the edge, it hops, skips and jumps before finally dropping into a numbered colored space. You got that lucky touch. Nice. What do you say? Want to give her another spin? Nope. No. Huh. Hey, so. Sorry, friendos. What do you say? Want to give her another spin? Easy money for you, chums. No niin. What do you say? Want to give her another spin? Kato, nyt se, ihan kuin se, what? No stomach for it, eh? No problem. Joku en osannut rullata alaspäin, tästä se bugitti jotenkin. Oh my god, tell me everything. Vähän slot machine siihenkin pelaat. Flash sign in the slot machine reads. $1 to play, match 3 wins. $5, 3 neon cowboys win the 350 jackpot. Hitto. Nerd stuffilla voitaisiin nimittäin hoitaa vähän rahaa täältä. Yank the lever and watch as the machine springs to life. Loser! Montako dollaria pelaat? Voi olla, että... I hate that I have to be drunk to say this, but you know what? You're all the best friends I could ask for. Requesting permission to invade friendly lives! Miten päästään nyt jonnekin eteenpäin tässä hommassa, mutta kun maksamalla 100. Mullahan on 100 nyt. Vaikka me maksetaan nyt 100, niin ihan jo. Käy vähän sääliksi, kaverista on tehty Kendall. Mä tiedän, että mä en ole myöskään puhunut kaikille noille, mutta... Noniin, ota satku siitä. All right. Don't tell anyone I told you. But Delgado was sniffing around the club, asking too many questions about the Dorseys. Last I saw, Charlie Knowles was... That's a little bitch. Now Daisy's gonna want Brigo dead, and she won't take no for an answer. Shit. Yeah, okay. Bye. Says fucking lying son of a bitch. What? He knew all along. Yeah, tämä. Fuck! Fuck! I'm so screwed. Mistä sinä nyt siihen tulit? What's the problem? I went upstairs to get my shit out of the safe, but Boulder and his mercs took my pants and kicked me out before I could get it. No fucking way I'm dealing with that asshole again. But I need that stash or I'm dead. Can you help me? No, I'm not ihan varm. Not my drugs, other people's. Well, mostly. Mostly. I got deliveries to make. Rhino and Focus, 5 each. Aivan, tästä mä voisin tuua sulle niitä josta. I owe a lot of money. I don't sell this shit, they'll kill me. In a safe? Upstairs, in the private room? Here's the combination. Just watch out for... No, käy vähän kahtoo vielä. Hän ei ainakaan halunnut sopeilla. Laittaaks me vähän tsekkailen tätä? Ei varmaan haittaa. Noni.
Local 168, booyah! Laser weapon. Noniin, moro. Oli siitä näköjään hyötyä. Vielä vähän kiinnostaa, minkälaiseksi tappeluksi oli mennyt, jos äsken nähtiin, mitä tapahtuu, jos vedetään aseita siitä. Any luck? Noniin. Juu. Focus? Ei me ruveta kiusaamaan sitä. Thank you! You saved my life, but just a little, that even me out. Vaikka rahattomia ollaan. Toivottavasti hän pysyy hengissä ja kohdataan hänet positiivisissa merkeissä. Joskus toista. Mutta sinä, son of a bitch. Hello again, red hat. No hello. Well, ain't you a clever seed of red hats? But let's not be rash here, yeah? The only way you're getting past that door is through a hail of bullets. And no one wants that. Tai sitten maksat mulle $100, 200. Look, it wasn't Mr. Brigo who conspired with the Dorseys. He's not that stupid. But a little bird told me it was someone in our organization. I can give you a name. All you gotta do is prove this guy was acting on his own. Mm-hmm. Ei attack. No attack. Way I see it, everybody wins. You get your culprit, and we don't get in trouble with the law. Once you clear Mr. Brigo's name, I'm sure he'll release Delgado. Perskeles. Look for our man McTavish at the machine shop near Pillory Square. I don't care what you do to him. But if you can come back and prove the rest of us weren't involved, I'm sure we can make a deal, yeah? Also, I didn't tell you this, Red Hats. Pyrskeles. You like it? He used to be a real lady. En tykkäänyt, mihinkä suuntaan tämä ratkaisu menee. Unwise decision to double-cross Mr. Brigo. So the boys took him into the back room. Eli nyt se, että mä enkä olisi vaan löytynyt sen Delgadon ja pidättänyt sen Big Bossin tuolta yläkerrasta, niin nyt mä enkä vaan tekeekin aivan päin vasta. Ja sen niiden nimiä asioista, joita ne on varmasti tehnyt. Had him in there for weeks, poor bastard. You could hear his screams clear across town. Annettiin sille satkue. He came back with a face that wasn't so pretty anymore. And without Master John Goodfellow. Kendall, get it? Master John Goodfellow. What a revolting story. Yeah, he didn't like it much either. Especially the ending. Till next time, Red Hats. Jesus. Tää olisi niin simppeli. Miten me saadaan fightingia aikaiseksi? Goes in his lounge. You can go up. Joo, joo. Jotenkin nyt. Me voitu sen narkkarin kanssa tapeluttaa jotakin. Hitto. Hän menee nyt aivan väärin. I don't like it. Toisaalta jos tän kimppuun kävi, sekin tekis meni vielä katsoa. Stowed away on an Arapaho plot. What are you talking to me for, Red Hats? I told you where to find McTavish. Pillory. Sure. Find a way to prove Mr. Brigo wasn't mixed up in this Dorset. Nyt mä enää pyst. And we can make a deal. Till next time, Red Hats. Mutta mä nyt usko, että jos mä painan attack, että se tekisi minkäänlaisen, minkään muunlaista attackia kuin fucking amps. Perseen Deros. Tämä nyt pettävä sinne Mäsinsopille ja käytävä, mikä Soap McTavish oli. Aha. Se oli pelivisa. Mistä pelistä? Soap McTavish. Team November, come in. No. Yeah, I got Ms. Wong, the manager at the Sands Lux Apartments on the line. And this one might actually be something.
Says she's got a tenant who might be making bombs. Okay. Shush, shush, shush. Let me talk to them. You're leaving out important details. It's the weirdo in apartment 3. He's gonna kill us all. Okay. There's all kinds of loud banging coming from his room. And he's not alone. He's got friends in there. They're planning something. I know it. Ooh. Do you think I would have called you if the marshals had listened to me? Tulee mielenkiintoista tehtävää from left and right. Maybe there was nothing going on those other times, but this one's real. I'm sure of it. Come to the Sands Lux apartments now. That loony's liable to blow the whole place sky high. Sorry, November. Over and out. Joo, itse tiedän, että ne rakennukset on tossa vähän eteenpäin. Joo, kyllä tää nyt menee taas lähtee all over the place tää homma, että jatketaan seuraavassa osassa, katsotaan siinä, että tehdäänkö nyt tää Little Vegas homma loppuun, tekis mieli vaikkakin, en nyt tykkää yhtään, että tää menee tähän. Joku vois tapella silleen vaan niinku 1v6, se koko pari ei kävisi kimppuun, se on aika mahdoton tilanne. Leistä saataisiin jonnekin huoneeseen huijattu. Yksi rakentelee pommi. Selvä. Lähdetään selvittelemään seuraavassa osassa. Kylläpä on mielenkiintoista kampetta. Huhhuh. Come on. Palata. Moi. Raatu.